Let's go! Uutta vlogia tippuu jälleen ja tässä videossa me käydään treffeillä. Mä kerron teille mun mahtavista tällaisista deittikokemuksista. Me käydään bileissä Pinkkupinskun kanssa. Me tavataan uusia mahtavia tyyppejä. Me istutetaan valokuvia, me eletään meidän upeata elämää. Ikonista sellaista. Ja sanotaan näin, että tämän videon avulla sä pääset perille siihen, että mitä mun elämän oikein kuuluu. Ja ennen kuin pistetään video pyörimään, niin muista tilata mun kanava, paina kellosta, niin sitten sä saat aina ilmoituksen, kun uusi video tippuu. Bangers. Good morning, Helsinki. Siis tässä... Mä en silloin sanoa, että keli on hirveä. Tuolla on kylmä. Mut tässä mä oon. Mun hotellihuoneessa. Mun privaattihotellissa. Tänään on torstai ja mä tulin eilen Helsinkiin tässä illalla ja lähden sitten huomenna joskus illalla, varmaan pois. Ja mä voin kertoa teille kohta paremmin, että miksi mä täällä olen ja miten tämäkin nyt taas meni ehkä vähän silleen pieleen tämä reissu. Mut hei. Tälle päivälle. Kippis. Banger! Banger! Äsken kun mä tulin tänne aamupalalle, niin mun tuli just sitä, mistä mä aina tunnistan mun ahdistuksen. Eli semmoista niinku, mä kutsun sitä aina niinku pään oudoksi oloksi. Et silleen vaan tuntuu, että niinku, semmoinen vähän niinku epätoivillinen olo jotenkin. Mä en osaa oikeesti paremmin selittää. Se on semmoinen vaan niinku, että vähän niinku tuntuu, että vähän niinku pyörryttää, mut ei kuitenkaan niinku silleen, mut silleen vähän niinku huippaa. Ja siis mä aina vaan kutsun sitä niinku, että outo olo, koska mä en paremmin pysty sitä kuvailemaan. Ja nyt mä oon niinku miettinyt, että mikä niinku, mitä, mikä mä oon tässä nyt silleen, mistä mulla ahdistus nyt tuli? Mut sit mä tajusin sen, että mä äsken puhuin tässä aamulla yhden ihmisen kanssa, kuka on vähän silleen aiheuttanut mun jotenkin tietynlaista ahdistusta. Hän ei ehkä sitä tietoisesti ole tehnyt, mut se miltä minusta on tuntunut tietyt asiat, niin ne on ajattelut ahdistusta. Me ei ole puhuttu siis niin muutamiin päiviin ja nyt mä juttelin, niin sit tuli vähän sellainen Nyt tuli nyt taas semmonen niinku se outo olopiikki. Ihan hyvä, että tollasen niinku tunnistaa mut. Siis mä äsken laatisin 4 erilaista tarjousta yhdelle. No en mä nyt halua nostaa mitään tiettyä asiakasta jalustalle tai silleen niin kuin ylitse muiden, mutta tosi erilaiselle asiakkaalle, minkä kanssa mä en olisi koskaan voinut kuvitella, että mä mahdollisesti lähden työskentelemään. En usko, että kukaan teistä olisi voinut koskaan kuvitella, että mä tällaisen toimijan kanssa mahdollisesti tekisin yhteistyötä, mutta mä myös koen, että olisi hirmu tärkeetä, että munlainen mieshenkilö tekisi tällaisen toimijan kanssa yhteistyötä, niin mä uskon, että se olisi tärkeää ja virkistävää myös mahdollisesti. Mut en tiedä, voi olla, että ei todellakaan mene tarjous läpi. Ja jos se ei mene, niin ei siinä mitään, sit se ei mene. Se on ihan normaalia tässä työssä, että tarjouksia paljon tehdään ja tulee erilaisia ehdotuksia, niihin tartutaan ja esitetään erilaisia paketteja. Jotkut sit menee maaliin ja jotkut ei. Ja jos tää ei mene maaliin, niin se ei sitten multa pois. Mut jos tää menee maaliin, niin mä pääsen toteuttamaan jotain tosi siistiä. Mutta mä en nyt voi etukäteen tästä puhua vielä mitään, koska ei ole mitään niinku sen ihmeellisempää. Mutta jos tää ei mene maaliin, niin mä voin sitten kertoa vaikka sitten, kun mä saan vahvistuksen, että tämä ei ole mennyt maaliin, niin mä voin sitten kertoa, että mikä toimija oli kyseessä, koska ei se ole mikään salaisuus, että tällaista ollaan keskusteltu. Mutta jos tää menee maaliin, niin te tulette näkemään sen vielä ennen kesää. Joo. Toukokuun lopussa, kesäkuun alussa ehkä. Mielenkiintoista. Bitch! Täällä on nyt Valtteri. Valtteri sanoi videolle moi. Hi. Koska hänen pitäisi tällä hetkellä olla täällä näin mun kanssa, mutta koska elämme flunssa kautta, niin Valtteri on tällä hetkellä vähän niinku silleen... Mikä sun olo tällä hetkellä on?
Siis aika sama kuin eilen. Okei. Okay. Ihan vähän parempi. Musta tuntuu, että mulla on lämpöä. Mut siis hyvä kuitenkin, ettei ole niinku pahentunut ihan helvetisti, kun sulla on sit viikonloppuna niinku muita työjuttuja. Niin meidän siis piti joo, kuvata tänään niinku vitun sick vlog yhdessä tänään. Ja nyt mä oon täällä silleen tyylin täysin yksin. Onneksi Pinja tulee mun kanssa tänään, niin meillä tulee varmasti hauskaa. Nyt, koska mä olen ensimmäiseen tapaamiseen, niin mä tarvitsen mun meikkikonsultin apua. Sen takia Valtteri on nytten tässä, eli Valtteri on nytten tossa. Ja Valtteri, nytten mä oon laittanut primerin. No that shit. Liikaa. Pyyhi vielä pois, kun sit sä voit lisätä mieluummin sitä sitten. Joo. Tarvittaisiko. Haluatko nyt laittaa niinku nyt audiobooteriin? Joo. Kolmonen. Hyvä. Sinne minä aurinko osuu. Ensinnäkin, miksi sä joudut itse meikkaamaan? Missä on sun MUA? Kyllä! No, saa smiley. Do we glow? Do it! Ykkönen. Kolmonen. Oikeesti nyt sä laitat somepostaukset. Joona on tulossa, kaikki, teidät kaikki asiakkaat siihen, niin Joona on kyllä tulossa. Täällä on Johannes myös. Hei, miltä Johannes tuntuu, että sä saat työskennellä munkaan? Se on niinku etuoikeus, jota en tiennyt vielä silloin kun synnyin, että mä tuun olen näin onnekas jossain vaiheessa, mutta mun ei tarvitse periaatteessa lotota enää koskaan. Koska sä oot jo saanut lottovoiton. Niin. Noni, nyt on pidetty tapaaminen tuolla Splayllä. Splay on siis yksi mun myyntitiimi, jotka on niinku auttaneet just esimerkiksi kamukirjaprojektissa ja jossain TV-jutuissa ja myy mulle paljon kampanjoita. Meillä oli äsken tapaaminen, semmonen nopea tapaaminen. Mandikin oli siinä mukana, me soitettiin hänen FaceTime. Me suunniteltiin yhtä projektia, mitkä ei ole nyt vielä varmoja, mutta saa nyt nähdä tapahtuuks ne jossain vaiheessa. Mä ärsyttää, kun mun kaikki kajalit. Ne niinku hävii heti. Heti kun mä laitan silmää, niin 20 sekuntia, niin on poissa. No, Joona Helman täällä, moikka. Okei, ihanaa, nähdään pian. No niin, nyt mä olen menossa yhteen tämmöseen hajuveden lanseeraustilaisuuteen. Okei, okay, stessi. No niin. Okei, okay, what? Mikä tää on? What the fuck? No niin, ylös vaan. Mä en melkein ikinä mene tällaisia tapahtumia yksin. Mulla on aina joku frendi, tai vähän uusi juttu myös mullekin. En mä kyllä yleensä jännitä tällaisia, mutta mä vähän jännittää, mutta tämä menee kyllä ihan hyvin. Kaikki tyypit on kuitenkin kivoja. Tämä se kyllä tiedä, ketä täällä on, mutta siis nämä edustajat, ketkä ovat kutsuneet minut, niin ne ovat tosi mukavia. Moi! Jes, kiitos! Okei, okay. No niin. Eli kriittu lohi ja sitten vaan tumma valmiin kastikkeet ihan rakasti. Hyvä, ihanaa, kiitos paljon. Mä tulin nytten tähän näin syömään. Mä olin äsken tullut tapahtumassa, se meni oikein hyvin. Tossa on jotain paskaa. Se meni ihan vallan mainiosti, vaikka en tuntenut ketään etukäteen sieltä. Mä näin siellä semmosia tyyppejä, ketä mä oon joskus tavannut jossain tapahtumassa. Mä oon tyyliin sanonut moita, vaihtunut pari sanaa. Sitten mä vaan menin silleen niinku, et moi! Et sä näytä tutulta, et eiks me ollakin jossain nähty, jos me niinku oltiin vaan silleen, moi Joona, moi sinä ja näin. Ja sit mä oon silleen, että mä oon tässä yksin, mä tulen nyt teidän kanssa, jos se on ok. Sitten mä oon, juu, tottakai, ne oli ihania. Siis noi tilanteet saattaa olla sika jännittäviä. Sit vaan niinku menee silleen rohkeasti ja uskoo ihmisten hyvyyteen. Ja silleen rohkeasti menee silleen vaan niinku, et moi. En mä nyt usko, että tämä ainakin toivon, että kukaan ei vaan kääntäisi kellekään koskaan selkään silleen, mä oon mun kavereiden kanssa. That's not cool. You have to be honest. You need to be honest. That's not cool. Mut siis, haluatteko te tietää, mitä seurauksena on tapahtumassa? Itse asiassa, okei, okay, mä syön ekaks, mä syön. Väärä. Okei, mun pitää ihan vielä vähän tsekata mun face ennen kuin mä menen siis tapaamisen. Siis mä olen menossa nytten tapaamaan yhtä tyyppiä. Meillä on tullut Tinder-mätsi. Milloin meillä tuli? Apua, mä en muista mitä meillä. Nyt on 2022 kevät. Meillä tuli, mulla oli silloin, mä muistan, mä olin tosi ahdistunut. Mun päässä vaan heitti koko ajan. Mä muistan, mä olen maannut sängyssä. Pää heittää. Alkuvuotta. Helmikuu!
Ei, tammikuu. Tammi tai helmikuu, whatever. Mun mielestä meillä niinku silleen klikkas tosi hyvin. Mä koin, että meille klikkas hyviä juttu oli semmos tosi rentoa ja niinku runsasta. No sitten hän ei vastannut enää johonkin 3 päivää mulle. Ja sitten hän unfollas mut. Ei, siis poisti mätseistä. Päästän kohta siihen unfollaukseen. Hän poisti mut mätseistä ja mä olin vaan, että okei, no aika harmi. Tai silleen, koska mä koin, että se oli ihan niinku hyvänoloinen tyyppi. Sitten mä sanoin mun frendeille tästä näin, että mitä teidän mielestä tässä pitäisi niinku tehdä. Että pitäisikö mun laittaa sille jossain instassa niinku viestiä, että niinku, et hei, että tuli vaan niinku mieleen, että jos haluat lähteä jonnekin niinku grab a coffee tai johonkin niinku afterworkeil tai tälleen, niin voidaan niinku mennä. No en mä sit ikinä, niinku, en mä ikinä laittanut viestiä. Mut sitten, tässä näin ehkä 3 viikkoa sitten, hän tuli uudestaan mulle Tinderissä vastaan. Mä olin silleen, että katso, who's there? Oh my god, look who's here. Mä pistin tykkäyksen, meillä tuli mätsi. Ja mä laitoin vaan jotain silleen, että haha, että pitääks tässä nyt esittää, ettei tunneta, vai jatketaanko siitä, mihin viime kerralla jäätiin. Niin sit hän oli jotain vaan, että moi TikTokkaan, ja sit mä olin, että don't you fucking say that? Do you really wanna go there? Are you fucking kidding me? Things are getting out of control. No sit me alettiin puhumaan, ja mun mielestä me puhuttiin vielä entistä enemmän kuin silloin viime kerralla. Sitten me oltiin jo puhuttu kerran silleen näkemisestä, kun mä sanoin vaan, että mä oon stadissa, että läheks niinku aftereille. Hänellä oli jotain menoa, niin hän ei ehtinyt. Sitten taas sama juttu. Hei, kun ei niin, hän oli alkanut seuraamaan sit Instagramissa. Mä en alkanut seuraa takaisin, koska mä olin silleen, että mä en ole koskaan tavannut sua. Mut sitten, kun mä olen tavannut sut, ja jos mä koen, että sä oot hyvä tyyppi, mä voin alkaa kyllä seuraa sua Instagramissa. Mut se Instagramin seuraaminen ei ole mulle mikään niin kuin, se ei ole mulle mitään. Se ei ole, tai niin kuin, että se, että mä seuraisin tai en seuraa, niin se ei niin kuin merkitse, niin kuin, että onks mä kiinnostunut vai eks mä oon kiinnostunut. Se on mun työalusta, se on mun työväline myös. Niin kuin, get that in your mind. Mun Nikola kiire on tulossa. Apua 7 minuutin päästä! No. Ja sitten tulikin jossain kohtaa, että hän unfollas mut. Mä olin huomannut, että hän oli unfollannut mut. Ja sitten meni muutama päivä, hän poisti mut Tinderistä. Niin hän on siis poistanut mut Tinderistä 2 kertaa. Hän on unfollannut minut. Ja missä minä olen tällä hetkellä? Menossa tapaamaan häntä. Koska mä laitoin viestiä silleen, että eilen, että niinku mä oon stadissa, että lähdeks syömään. Ihan vaan silleen, että ihan saakelin rohkeena. Miettikää, että niinku, siis se tyyppi on niinku 2 kertaa poistanut mut Tinderistä ja unfollannut Instassa. Että sitä ei niinku, käytännössä jos niinku mietitään noita askelmerkkejä, niin sitä ei kiinnosta minä ihmisenä. Mut mitä tekee Joona Helman? Tarttuu tilaisuuteen, tai ottaa riskin ja laittaa silti viestiä, koska minä itse koen, että se oli mielenkiintoinen tyyppi. Ja mä haluan itse saada selvyyden sille, että niinku, ja nyt kun mä tapaan hänet, että onks tässä niinku jotain. Tai silleen, no ei tässä nyt varmaan oo muutenkaan niinku mitään, mutta tiedätkö mitä tarkoittaa, että mä olen ainakin tavannut hänet, ja minä nyt en tiedä, miltä niinku, millainen fiilis musta jäi hänet, tai niinku millainen fiilis minulle jäi hänestä. Ja nyt kun mä tapaan hänet, niin sit mä voin itse niinku silleen määritellä, että onks hän hyvä tyyppi vai eikö hän ole hyvä tyyppi. Mut nyt tilanne on se, että mä tsekkaan mun silmät kuntoon ja menen hänen kanssaan tonne yläkertaan grab a coffee, ja mä voisin kertoa teille, millainen fiilis niinku jäi. Mut hän nyt ainakin on tulossa näkemään mua. Mua jännittää aivan helvetisti. Te jotkut ajattelette, että Joona, sä oot niin itsevarma. Ihan samanlaisessa tilanteessa, kun te jännitätte, niin minä olen myös oikeesti niinku I'm scared for my life. Ihan samalla tavalla. Et en mäkään mikään kuolematon, koskematon, täysin aina itsevarma. Mua tällä hetkellä jännittää aivan helkutisti. Ihan uskomattoman paljon. Mut mä oon silti tarttu sen tilaisuuteen, koska mä en tuu ikinä saamaan mielenrauhaa, ellei mä nyt en mene tapaamaan häntä. Ja 4 minuuttia aikaa. Moi! Oh, mitä vielä? Okei, ihan oikeesti, nyt mä en jaksa jännittää. Mä en jaksa nyt jännittää liikaa, koska mä olen käynyt armeijan. Mä olin silloin scared for my fucking life. Really? Tää on vaan ihminen, ja se on oikeesti, se on vaikuttanut tosi mukavalta. En mä nyt varmaan menisi tapa häntä, jos mä kokisin, että se on ihan perseestä se ihminen, mutta se on just vaikuttanut tosi mukavalta. Mut silti se kohtelee mua näin. What the fuck? Ei. Mitä ei? Juu, Joona, juu. Anna mennä ja elä ja kokeile. Siis mikä on pahin asia, mitä voisi tapahtua? Me nähdään ehkä tunnin ajan. Niin mikä on niinku pahin asia, mitä voisi tapahtua? Meillä ei tule yhtään juttua. Siis mä voisin puhua vaikka oikeesti tolle sängylle 2 tuntia putkeen. Vaikka se ei vastaisi mun yhtään kysymyksiä, mä vaan silti puhuisin. So yeah! Oh, okei, no niin, mennään vaan sit. Mitä? Siis te ette voi uskoa. Te ette voi uskoa. Mä sanon tämän 30 kertaa. Mulla on nyt niin kova kiire seuraavan tapahtumaan, mutta sanotaan näin, että jäi hyvä fiilis. Mutta onko hänellä joku uusi jo? Mahdollisesti. Yllättävää. Are you fucking kidding me? You could have this, but you're choosing some another one? What?
ei meistä tule varmaan hyviä kavereja, tai ehkä kavereita, en tiedä. Mutta oli siis tosi mukava tyyppi. Mä selitän tänne myöhemmin, mutta hän pyysi anteeksi, mitä hän teki mulle. Tai siis ghostas mut 2 kertaa. Niin kuin silleen, lisää viestejä. Silleen, niin pitäisikin pyytää anteeksi. No ei tiedä. No itseasiassa, se oli tosi hienoa, että hän pyysi anteeksi. Mä olen tosi ylpeä siitä, että hän pyysi anteeksi. Mulla jäi siitä hyvä fiilis. Nyt mitä oikeasti vaihtaa vaatteet. Tuohon seuraava tapahtuma, eli puhutaan kohta. Okei. Okay. Yes, hei toi äskönen näkeminen meni hyvin. Mua jännitti ihan älyttömän paljon. Musta tuntuu, että häntäkin vähän varmaan jännitti. Hän sanoi, että hän pahoittelee sitä, miten just niin kuin kävi. Ja hän on nyt vähän silleen niin kuin ihastunut johonkin toiseen. Ja sitten hän niin kuin pahoittelee, miten hän hoiti sen tilanteen. Ja sit mä sanoin hänelle silleen, että hei, jatkossa ajatellen, oikeasti siinä ei ole mitään väärää, että sä sanot sille jollekin toiselle ihmiselle, että hei, että mulla on vähän tunteita toista ihmistä kohtaan, niin tällä hetkellä meidän ei kannata jatkaa tätä tutustumista ehkä niin kuin enempää. Tai jos jatketaan, niin jatketaan kaverillisessa mielessä. Siinä ei ole mitään väärää, ja se on paljon parempi vaihtoehto kuin se, että sä päätät olla sanomatta mitään ja ghostaat yliin poistat, mutta mä ymmärrän, itsekin olen joskus toiminut noin, ja se on paljon helpompaa vaan se tarttuu tohon noin. Se on niin paljon helpompaa aina olla sanomatta mitään, kun pitäisi sanoa jotain. Mut oikeesti jatkossa, sanokaa se, että silleen, että hei, että tilanne on nytten tämä, puhukaa siitä avoimesti, ja se on ihan ok, se on ihan ymmärrettävää. Ja jos se toinen ihminen ei osaa ottaa sitä vastaan, kun sä kerrot avoimesti sun tilanteesta, niin silloin se on sitten sen asia, sen probleema. Mut voi olla, että me joskus vielä nähdään sen kanssa, ollaan ehkä jossain yhteyksissä. Ehkä sit kun mä muutan Helsinkiin, niin hän tulee ehkä vähän näyttää mulle skattaa. En tiedä, mutta hän oli ihan mukava. Ja hyvä näköinen. Ah, siellähän on! Täältähän tulee! Hei, moi! Ihana nähdä! Tuolla. Asun tässä jossain. Me ollaan myös tämmöseen kutsuvieras, avajaisiin. Joo, Joona sanoi sulle jo. Näkäsin. Moi! Onko se menossa tuonne Oliviaan? Siis kun Pinne sanoi, että se on tässä jossain aikaa se pääovi. Okei, no mutta nähdään sisällä. No niin, jes, moi. Siis mitä? Ai se näyttää tolta. What? Siis toi on todella hieno. Mikä tossa on? We are closed for a private event tonight. Mutta elikkä sen takia se on, mutta kun me olemme se private event. Se on lukossa. Okei, noloo. Moi. Hyvin Joona, moi, hauska tavata. Moi, Joona, moi, hauska tavata. Samoin. Se kahdestaan 4 pöydässä. Joo, ollaan. Oikeesti, mutta tulkaa meidän kanssa. Joo, mennään vaan samaan. Joo. Oi, kato näitä penkkejä. Tää on ihan liian hieno. Siis mä oon järkyttynyt, kuinka upea tämä on. Siis mä en tajunnut, että tää on oikeesti niinku, tää on isompi kuin Salo. Moi. Joo, se on tuo. Joo, se on. Okei, ihanaa. Tässä näin pääruoka ja täällä on Linja, jee, ihanaa mun valaistus. Sitten täällä on Olga ja upea Viivi. Mitäs teillä on siellä? Tää on joku, en mä muista. Onko meillä sama? Ei, teillä on kaikessa. Meillä on sama, vaikka sulla on gluteenit. Okei, mutta sulla on se kana upeus. Okei, no niin. Okei, I love it. Mut ihanaa, hei, hyvää ruokahalua kaikille. No niin, nyt tilanne on se, että me ollaan Binen kanssa menossa seuraavan tapahtumaan. Onkohan se tossa toiselle? Tää ei oo enää ole. Kato, mä en tiedä mitään. Mä oon Salosta. Itse asiassa tää on aika söpö. Joo, tää on tosi kiva. Kunnon Miley Cyrus. Make some fucking noise. Make some noise! What was your name? My name is Drake. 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 Oh fuck yeah, Drake. Oh, I love it. Can you pronounce again Joona Hellman? It was so nice. Okay, Joona Hellman. I love it. Amazing. She is one of the biggest stars of me in high school. You should be honored. So blessed. Right? Yeah, exactly. I'm gonna take like one. Okay, you're the photographer. You know everything. I don't know. How old are you? Me, I'm 20. Oh shit, 27. 27. So yeah, me also. That me also. Me too. Like, my English is so bad right now, like, it's embarrassment. Yeah, no worries, like, your secret is safe. Okay, now we are in a field. Yeah, this is iconic, okay. Where's your sunglasses? I think he makes a fucking noise. Who's running the motherfucking party? Oh, yes. Tuli niin suomalainen. Oh, yes. Oh, yes. Me tavattiin tää jäbä legit 5 minuuttia sitten. Oh, okei. Siis me tavattiin tää jäbä 5 minuuttia sitten juhlissa.
you have a lot of followers. Do you have an email that I can Yeah, do you want that? Yeah, because the email is... Okay, business. I'm doing business right now. Oh, okay. Message, email. Perfect. Ikälle 30 mittarissa, ja mun kirja löytyy Prismasta ja Sittarista.